Veri Lahtinen tuossa neljän keskellä odottaa. Kalapudas hakeeko viivan? Antoni Honka tulee. Hiipii laukoon. Vähän muuttaa siitä vielä Emil Erholtsista suuntaa. Gardiner tulee kuitenkin hyvin laidalta. Lahtinen. Hänet on kyllä Jypin ylivoimassa ihan hyvä tekemisen meininki. Kalapudas. Turkulainen. Lahtinen on siinä loistopaikassa ja täräyttää tuohon turkulaisen tarjoiluun kiekon reppuun. Ja Jyp johtaa kamppailua ylivoimamaalilla 1-0. Maalin tekijänä Severi Lahtinen. 7-17 pelattu ottelun avauserä. Lahtinen on myöskin päässyt tuossa ykköskentän laidassa varsin hyvään vireeseen. Se on kauden 4. maali ja 17 tehopiste. Ässillä toinen ylivoimamahdollisuus avauserään. Volkov pysäyttää. Heimo Salmi, Barrage, Lalonin kautta nopeasti Barrage liikkeelle. Tulee ohittaa Wilberin, pelaa paikkaa. Kärkimme vielä hakee keskustaan Heimo Salmi tolpasta ulos. Se on asia tietenkin, mistä Karri Kivi puhui tuossa, että ylivoiman mahdollisuudetkin ovat suhteellisen vähissä pysyneet tämän putken aikana, missä ylivoima ei ole onnistunut. Nyt niitä on ainakin avauserään ollut tarjolla ja Heimo Salmi pääsee kyllä lähelle. Täräyttää hyvin siitä kiekon suoraan maalin rautoihin, mutta Markus Ruusu voi todeta, että nämä otetaan silmällä. Lalonen päädyssä. Uusi palautus ja Kalapudas. Pelaa maalin eteen, turkulainen ei osu. Seppälä laukoo, Ruuka muuttaa suuntaa ja 2-0. Niko Seppälä pistää tulta viivasta ja sieltä muuttaa suuntaa. Me katsotaan vielä, se on Jerry Turkulainen, joka ohjaa tuosta luukulta. Jypin 2-0 johtoon, kun 15.39 on ottelun avauserää pelattu. Välittömästi vielä loppuun Jami Virtanen, joka on jo ykkösestä tullut jäälle. Nyt siellä on myöskin Barrage ja Salminen. Ja Barragelle pelataan, aika korkealla mailla on ja sieltä tuomarikin näyttää, että me puretaan korkean mailla. Ei vihelätä pois Sevänen. Barrage pelaa Virtaselle paikan 2 kertaa. Pääsee naputtamaan, mutta Ruusu pitää. Toni Ami Virtasella paikka uran toiseen liigamaaliin. Virtanen, joka on tällä kaudella nähty myöskin Ässien U20 joukkueessa. Pelannut siellä hyvillä teholla. Pelannut myöskin Hermeksessä 3 ottelua Mestistä. Ässä on kyllä kontrolloinut. Tätä ottelu toista erää, mutta tulosta se ei taululle ole saanut. Myllymaa. Vainio. Hakeella Lahdin kautta uudestaan Vainio. Salmio ei katkoon pääse. Siitä tulee Sakari Salminen, levittää sinne Virtaselle. Virtanen laukoo ja nyt menee! Nyt menee sinne hanskan puolen ylähyllylle niin, että heilahtaa. Ja Ässät on pelissä mukana. Kavennus 1-2 maalin tekijänä Jami Virtanen. 18.15 pelattu ottelu toista erää. Kauden ja uran toinen liigamaali, uran 9. ottelu. Saa vielä kiekon hyökkäysalueelle, vajaa parikymmentä sekuntia olisi aikaa. Lukka vastaan Gardiner. Brunecki tulee kamppailuun mukaan. Ja siitä vielä ruotsalainen kiekon saa ja yrittää kääntää sinne maalille, mutta osuu maalin rautoihin. Vielä kerran Jyp tulee, Brunecki heittää sinne ja Volkovi patjasta ulos. Ja vielä punnertaa ja yhdellä kädellä 2 sekuntia. Nyt on iso maali erään loppuun Brayden Christopherilta. Se tulee loistavana heittona maalille Volkovin patjoista ulos. Ja lopulta Brayden Christopher taistelee Jypin 3-1 johtoon. Nyt on sitten kylmää ja vielä kerran kylmää vettä Ässien niskaan. Siitä tärkeä aloitusvoitto ainakin tulee ja Barrage pääsee laukomaan. Yli menee ja sitten tulee erinomaisesti Ruuttu tilanteeseen, mutta ei vain saa me kiekkoamme tuosta. Appelgren ja vielä Brunecki väliin. Christopher on myöskin tullut jäälle. Ässät kääntää Erholtz. Nyt menettää sitten Seppälä tasapainon. Erholtz tulee ja mikä laukaus! Millin tarkkaa työtä 2-3. Maalin tekijänä Emil Erholtz. No niin. Maanantai-ilta saa juuri erittäin mielenkiintoisen käänteen. Emil Erholtz naulaa kilven puolelle Ässät maalin päähän.